Venäjä. Moi. Vittu virta vei, saatana. Mä en päässyt. Mä olisin tehnyt, kukaan suomalainen ei ole tehnyt uinut 3 eri maahan. Vittu. Karhut huutaa siellä saatana erämaassa. Mä oon ihan tässä hullu. Sekupä. Sitten mä asuin niissä kolhoositiloissa siellä. Tiedätkö, kaivot tyhjennät ja mä putsasin. Mä ratsulla vittu hevosella vittu menin siellä. Se on se Tšernobylin lähellä. Okei. Mä vaan kerron teille. Okei, everything is alright. You wanna shoot me big. Kavrat paroskit ja tsutsut ja ponimaat. Estoy loco en la colina. Estai vis volle dürfen nicht nacken. I sammanfattningsvis kan man konstatera att det har varit mycket. Vittu mä osaan noit sieltana kieli. Nyt hei, come on, professori. Uidaan eri maita. Nyt perää Suomessa. Saavutus.